No niin, tervetuloa Bay Suomen Bay Finnish Open 2023 ennakkoon. Ensimmäisenä vuoro on naisten eliten 58,5 kilon sarja. Siellä Minja Lehtinen on suoraan semifinaalissa. Mielenkiintoista tässä sarjassa on se, että lähes puolet ottelijoista ovat ulkomaalaisia. En juurikaan tiedä sarjan ulkomaalaisista ottelijoista mitään. Suomalaiset ottelijat ovat kovin tuoreita tapauksia elitesarjoihin, joten pahoin pelkään, että voittaja tähän sarjaan löytyy ulkomaalaisten ottelijoiden joukosta. Näistä ottelijoista ainut, kenen nimen olen aikaisemmin kuullut, on Giovanna Maximiano, joten peikkaan häntä sarjan voittajaksi. Seuraavaksi naisten miinus 64 kiloisten sarjaan, jossa on kaksi ottelijaa, Suvi Koikkalainen sekä Heidi Sareen. Erittäin tasaväkinen ottelupari, josta uskon Suvi Koikkalaisen kokeneempana saavan voiton. Naisten alle 69 kilon sarjassa kolme ottelijaa, joista Julia Nokelainen sekä Satu Jokela ovat ehkä ne kaikkein suurimmat ennakkosuosikit. Uskoisin Satu Jokelan olevan tänä vuonna vahvempana ja voiton tästä itselleen kaivavan. Vai olisiko sittenkin Julian vuosi? Naisten eliten alle 74 kilon sarjassa on käytännössä vain yksi voittajasuosikki. Jessica Torttila tulee menemään helpohkosti voittoon. Helene ja Titta joutuvat sitten taistelemaan keskenään, kumpi saa tästä sarjasta hopeaa ja kumpi pronssia. Jessica ei tietenkään voi täysin takkia auki mihinkään otteluun mennä, sillä aina vaarallisia ovat eliten tytöt, mutta Jessican on ollut viime aikoina niin vahva ja dominoiva, että uskon Jessican vievän tästä ottelusarjasta voiton. Vähintään yhtä helppo tulee olemaan voitto myös Salla Simolalle naisten eliten plus 74 kilon sarjassa. Venla Nivala ja Kerttu Koukki saavat tyytyä hopea- ja pronssisijoihin. Salla on viime vuodet ollut ehkä kovin suomalainen naiskilpailija ja tulee tälläkin kertaa oman sarjansa voittamaan. Avoimen painoluokan finaalitaistelu tullaan käymään Sallan ja Jessican välillä. Sen voittajaa en uskalla lähteä suuremmalti arpomaan, mutta jos jotain pitää veikata, peikkaisin siinäkin voittoa Sallalle. Siirrytään sitten miesten sarjoihin. Miesten eliten miinus 70 kiloa on sarja, mistä löytyy mielenkiintoinen Lucas Rodriguez, joka kohtaa ensimmäisenä Will Fighters Gymin Tero Juntusen. Finaalissa Rodriguez varmastikin saa vastaansa Yamato Yoshidan tai Topias Hassisen. Uskon, että Topias voittaa kokeneen Yamato Yoshidan ja pääsee finaaliin kokeilemaan, miltä maailman taso tuntuu. Tänä vuonna maailman taso vielä jää haaveeksi ja Lucas Rodriguez kaivaa voiton tästä otteluparista ja vie sarjan nimiinsä. Miesten alle 76 kilon sarja on myös hyvin mielenkiintoinen. Yläpuolella kaavio ennakkosuosikkina varmasti Riku Hapulahti FinFighters Gymiltä, joka saa ne semifinaaliin vastaansa Kim Lipsasen BJ Kouvolasta. Alapuolelta kaavio löytyy aina kokenut Severi Nenonen sekä Petri Moilanen, joka on aktiivisesti kilpailut viime aikoina. Uskon, että jompikumpi näistä herrasmiehistä menee finaaliin Hapulahtea vastaan. Lipsanen alapuolelta sekä Tuomas Heiskari voivat myös kavuta tuonne mitallikantaan, mutta uskon, että Severi Nenonen, Petri Moilanen parivaljakosta löytyy toinen finaalivastustaja. Sanotaan veikkauksen vuoksi tähän, että finaaliin menee Petri Stiff Hip Moilanen. Voittajaksi kuitenkin veikkaan tästä sarjasta Riku Hapulahtea.
Miesten eliten 22,3 kilon sarja on myös hyvin mielenkiintoinen. Kaivosta löytyy norjalainen Espen Mathiesen, joka on pärjännyt kansainvälisestikin vallan mainiosti. Espen saanee vastaansa semifinaaliin Anton Ukkolan Oulun kamppailuklubista ja toiselta puolen kaavio tamperelaistunut viitasaarelainen Jaakko Hulkkonen. Hulkkonen saanee vastaansa semifinaaliin Jesse Kujanpään, joka tällä kertaa voittaa Oskari Auvisen Hipkolta. Finaalissa tullaan todennäköisesti näkemään erittäin mielenkiintoinen Espen Mathiesen vastaan Jaakko Hulkkonen ottelu, jonka voittajaksi toivon Jaakko Hulkkosta, mutta pelkään pahoin, että voitto menee tässä sarjassa Norjaan. Kujanpäällä ja Oskari Auvisella on kuitenkin hyvällä taktiikalla ja hyvällä ottelemisella mahdollisuus haastaa Hulkkosta vahvasti ja viedä hänet syviin vesiin. Hulkkonen on hieman aktivoitunut viime aikoina, mutta piti viedä passiivisuuden tuossa välissä. Uskon kuitenkin, että Hulkkosen kokemus ja erittäin hyvä tekninen osaaminen vie voiton myös semifinaalissa. Ja finaalissa tosiaan nähdään Espen Mathiesen vastaan Jaakko Hulkkonen, josta Jaakko Hulkkoselle hyvä päänahka. Miesten 28,3 kilon sarjassa suoraan semifinaaleihin on päätynyt Jaakko Vilander, joka tulee tästä puolelta kaavioon menemään myös finaaliin saakka. Toiselta puolelta kaavioon löytyy brittiläinen Charles Adorian, josta en valitettavasti tiedä juuri mitään. Siitä löytyy myös mielenkiintoinen Francisco Bahia, joka on jo jonkin aikaa Suomessa jiu-jitsua opettanut, mutta vähemmän kilpailuissa nähty. Bahia ja Adorian tästä todennäköisesti semifinaaliin. Oletan, että Briteistä ei tule tänne kaikista huonoimpia ottelijoita, joten Tommi Toikkanen, joka on erittäin vahva kandidaatti muuten finaaliin saakka, tulee ehkä kohtaamaan tässä Adorianista sitten voittajansa. En yllättyisi, vaikka Toikkanen ottelun voittaisi. Bahia ja Adorian semifinaaliin, josta ennakko Hansilla Adorian menee finaaliin. Finaalissa voi yhtä hyvin olla myös Tommi Toikkanen, jonka uskon pystyvän voittamaan myös Francisco Bahian. Sarjan kuitenkin voittaa Jaakko Vilander. Miesten alle 94,3 kilon sarjassa löytyy hyvin mielenkiintoinen ruotsalainen Simon Immerstrand, joka on pystynyt keräämään jo 12 pistettä elitepisteitä kilpailemalla vain Finnish Open-kilpailuissa. Hän saanee vastaansa semifinaaliin porvoolaisen voimamiehen Mattias Kasurisen, josta uskon Simon Immerstrandin menevän finaaliin. Mattias voi väkivahvana painijana myös yllättää Immerstrandin, mutta uskon Immerstrandin kokemuksen vievän hänet finaaliin saakka. Toiselta puolelta kaavio ennakkosuosikkina ehdottomasti Jesse Vuorio GB10, joka saa tällä kertaa vastaansa semifinaaliin Joonas Uusiautin Jyväskylän Fight Clubilta. Uusiautilla todennäköisesti kova vastustaja ja Kavin kaavio tällä puolella itsellään, sillä vastassa ensimmäisellä kierroksella Otto Hirvinen Helsingin Jiu-Jitsu-klubilta. Ottelijat ovat otelleet aikaisemminkin ja uskon Uusiautin tällä kertaa tasoittavan otteluvoitot 2-2. Semifinaalissa Vuorion kokemus saattaa olla Uusiautille liikaa, joten finaaliin Simon Immerstrand ja Jesse Vuorio. Voitto Immerstrandista olisi Jesse Vuoriolle hyvä voitto. Uskon kuitenkin Immerstrandin edelleen vievän voiton tästä sarjasta. Toki se jää nähtäväksi. Voittaja voi yhtä hyvin olla myös Jesse Vuorio. Miesten plus 94,3 sarjassa semifinaaliin ovat suoraan päässeet Sami Rajas ja Sebastian Mäkinen. Semifinaaliin Rajasta vastaan todennäköisesti taistelee Teemu Jäntti MMA Vantaalta ja siitä finaaliin Jäntti. Toiselta puolen kaavioon Sebastian Mäkistä vastaan saadaan norjalainen Jetti Lydov, joka on erittäin kova kilpailija tähän sarjaan. Sebastian Mäkinen ja Jetti Lydov
ottelu tulee olemaan varmasti Raskaan sarjan mielenkiintoisempia. Uskon että ja toivon, että Sebastian Mäkinen tästä voiton itselleen nappaa. Ihan yhtä hyvin finaalissa voisi olla myös Jettil, mutta uskon Sebastian Mäkisen voimaan tässä otteluparissa. Ja finaalista Jänttiä vastaan voittajaksi Basti Mäkinen. Ja koska veikataan tässä myös avoimen painoluokan voittoja, ja koska tässä sarjassa veikkasin Sebastian Mäkistä, veikkaan siinä tapauksessa avoimen painoluokan voittajaksi Jetti Lydov, Frontline Academy, Norja. Kerro omat veikkauksesi kommenttikenttään ja sano, olenko oikeassa vai väärässä. Ja nähdään kisoissa. Os.